Tervetuloa Miika videot kanavalle uudettiin. Joo, huomenta, nyt on pienellä kävelyllä, että pienellä kävelyllä olen, että ajattelin lähteä vähän maanantaina vähän aikaisemmin kävelyllä, että aamulla on virkeä, että menen suihkuun ja lähden kävelyllä sitten vähän jälkeen ja katsotaan. Bussin mennä, ettei bussi tarvi odottaa, niin meikäläinen vihaa kuin joku. No en vihaa, mutta innoittaa sellainen tunne, että mun takia jää jäädä, että antaa mennä vaan. Mutta joo, että huomenna alkaa vamos joo, ja sinnekin tulee 3 uutta tyyppiä, niin ihan mielenkiintoinen siinäkin mielessä. Ja sitten jotain mulla oli mielen päällä. Ai niin joo, kun eilen tuli kotiin, niin siinä sitten, no mitäköhän tässä voisi mainita, meikäläinen lähtee tuohon suuntaan, niin siinä on hieno niin. Niin no, sanotaan, että meillä oli vieras, niin siinä oli jotain pientä niin vähän sientämistä, että oli sientämistä, voisi sanoa. Mut sitten oli hyvä, kun illalla oli semmoinen, pääsi puhumaan tai semmoista, niin valvoin sitten 2:30, tai no 3:00 varmaan nukahin jossain siinä vaiheessa, kun mietiskelin vähän ennen nukkumaan, niin 3:00 sitten nukahti. Mukahti, että ja sit mä heräsin jossain 7 pintaan, mut sit mä päätin, että nyt oli aikaista herätä, niin päätin sitten mennä takas nukkumaan, mut en mä sit jotenkin unta saanut, mä kiertelin siinä ehkä hetkeksi mukaan jotain, mut jotenkin mut. Ei siinä mitään ihmeellistä. Olet sellaista, että ei ole mitään ihmeellistä sinänsä vielä. Äitikin toi suklaan sen konvehtirasian, niin en ollut pyytänyt, mutta toi sellaisen, mutta mä sanoin, että en ota. Sieltä toki se oli puoliksi sille ja puoliksi mulle, mutta mä sanoin, että en ota, kun en pyytänyt, niin se on hyvä vaan, että kun ei tee mieli, niin silloin ei kannattaisi ottaa. Ja sit jos tekee mieli, niin silloin ottaa. Näin olisi järkevää. Ja sit toki joskus laitetaan poikkeuksia, mutta näin mä oon ajatellut, että edes silloin kun ei tee mieli, niin voi poistaa sen pienen herkuttelun siitä. Niin. Joo, mutta meikä jatkaa kävelyä, niin jos ei tule mitään muuta sanottavaa, niin eikä lopettaa tän tähän ja toivottaa teille hyvää viikon alkua ja hyvää uutta viikkoa. No niin, mä taisin taas sanoa. Joo, hei. No, kuvataan nyt vaikka huvien vuoksi, että onko se uusi asfalttikin vielä? On. Joo, oliko tässä joku vanha asfaltti vai oliko tää vaan hiekka tässä? En muista. Tätähän mä tulinkin tossa loppukeväästä kuvailemaan, mutta täällä on nää uusi asfaltti niin sanotusti. No niin. Katulamput. Niin. Tällaista, mutta aluksi me kuvat turhaan. Kyllä mun jotain sanottavaa.
No. Ei tainnut olla, mutta onneksi ei tarvi olla. Joo, mä veikkaan, että tää taas olla hiekkatietä johonkin asti, että kun tässäkin alkaa, niin tässäkin alkaa. Mut joo, ehkä mä nyt pitkitän tätä videoa turhaan, mutta okei, no. Niin se toki, että tulin tätä silloin loppukäydessä kuvailemaan, mutta en tänne asti tullut kävellä, koska oli työmiehen ja työmaata vähän. Ajattelin, että en ota riskiä. Niin. Ja joo. Joo. Ja nyt mä taisin tätä videoa turhaan pitkityttää, mutta mä lopetan sitten tän tähän näin. Joo, tässähän on tämmöset puiset semmoset pylväät tai tämmöset lyhyt novaa valojutut. Niin. Ne on varjettu tolleeksi niin siinä keväällä, kun mä kuvasin vähän ja... Onks sulla jotain lehtiä? Puu kenties niin. Mut joo, nyt mä taas teen tätä, että mä lopetan. Sitten mä taas aloitan, nyt mä taas lopetan. Ja sit taas aloitan. Onks sellainen? Sellainen kävi taas jälleen tällä kertaa, mutta vähän vituttaa, mutta ei voi mitään. Ei voi mitään. Sellaista tää on tää opettaminen, kun jos tulee fiilis, niin sit mä alan kuvaamaan. Mut sit kun mä alan kuvaamaan, sit mä alkaa vituttaa se. Tän ei vituttaa, mut vähän ärsyttää, kun mä oon niin sanotus lopettanut tää jo 2 kertaa. Ja nyt mennään taas 3. kerran täällä. Se on aika se minimi, normi oikeastaan, että eihän se mun loppu sinänsä koskaan ole loppu. Se voi olla vasta joku uuden alku. Näin. Niin, ja sitten tällä viikolla on toki toimintaterapeutti. Tapainen. Sekin, mutta nyt mä lopetan ja nyt mä laitan tän taas kunnan puhelimen. Ja mä en ota se enää esille. Käydä matkan aikana. Huomaa, kävelen. Täällä on oikeastaan, mä kävelen tuon Intian puiston läpi. Ja sitten mä sieltä takaa kävelen kotiin. Kotiin näin, että... Täällä kuvataan toi uusi autosta. Mä en ottanut sitä kyllä kuvata. Ja sit kun mä oon sen kuvannut, niin sit mä voin päästä teistä irti, niin vähän niin. Näin se meni ihan jees. Tommoista jännittää vähän, kun autot tulee. Mut joo, mä olin varmaan äskenkin taas lopettamassa, mutta enpä taas lopetakaan. Joo. Ei voi mitään. Tähän on laitettu jotain vähän uutta vähän aloitusjakkaa. Mut joo, lähdetään tän kautta. Tän kautta mennään kotiin. Mutta onko toi uusi penkki? Tää ei sinänsä paljon muuttunut täältä, mutta vaan. Että tän jälkeen suuntaan nokka kohti kotia ja sitten menen. En mä mene, vaan menen tästä kotiin. Onks toi uus toi? Näyttää toi suuri. Joo. No niin Tästä vähän kotiin ja sitten siitä vähän aamupalaa. Tai mä otin yhden näkkärin aamulla. Ja sitten täytti yllättävän hyvin.
Mut kyllä mä tein leipää, musta mä vitutti ja vitutti. Mä heitin roskeen, kun se meni perseelle niin pahasti. Mut joo. Mut nyt meikä lopettaa oikeesti. Tilatkaa Miikan video. 2